Tervehdys, oletko sinäkin gamer, joka on tulossa Lantrekeille? No minä olen eeppinen pelaaja ja mä oon ollut Lantrekeillä hyvin monena eri vuonna. Tyyli viitenä vuotena, en mä, en mä tiedä. Mä en oo hyvä matikassa. Lantrekkien nettisivuillakin on aika hyvä ohjeet tähän. Mutta jos et jaksa lukea niitä tai haluat Jusun laadukkaita neuvoja, voit kuunnella sen tästä. Numero yksi. Nettijohdot on hyvin jänniä. Mulle sanottiin yksi vuosi, kun mä menin sinne, mä kysyin, että riittääkö 5 metriä nettijohtoa, vaikka netissä lukee kymmenen. Tai mä en muista niitä tarkkoja mittoja. Ja ne sanoi, että varmaan riittää. Eipä on se, se toimii silleen hyvin mielenkiintoisesti, että siinä pöydän keskellä on semmonen pömpylä mihin isketään ne nettijohdot kiinni. Ja riippuen missä kohtaa sitä pöytää sä istut, niin riippuu kuinka iso nettijohdon sä tarvitset. Joten mulla on hyvin harvoin riittänyt, mulla on 50 metrin nettijohto, minkä mä otan aina mukaan, koska 10 metriä on välillä aika vähän. Mutta siellä onneksi myydään hyvin halvalla nettijohtoja. Mä en ole nähnyt missään muualla niin halvalla nettijohtoja, kun siellä on ollut tylin euro, eurolla metri. Sitten siinä on tietysti naapurissa City Market ja verkkokauppa, että 5 kautta 5. Ja ennen kuin menee trekeille, kannattaa katsoa, että yksi sun tietokoneessa on salasana, että mitkä jonne ei sinne. Aika monesti ne on tyyli vaihtanut sun Windowsin kiinaksi tai jotain semmoista random baskaa tai postannut sun Facebookiin jotain random juttuja. Joten kannattaa katsoa, että siinä on salasana. Ei yksinkertainen. Tämä on 5 kautta 5. Kannattaa katsoa, että teidän Steam kirjautuu automaattisesti sisään, koska parina vuonna, koska kaikki ihmiset on siellä niinku samassa netissä tavallaan. Ja jos öö, jostain tietystä verkosta tulee tosi monta Steam-kirjautumisyritystä, jotka epäonnistuu yhtä aikaa, Steam luulee, että hei, tuolla yritetään arvata tilien salasanoja boteilla, ja sen jälkeen sä et pysty kirjautumaan Steamin sisälle hetkeksi. Parina vuonna mun kaverit on joutunut odottamaan jonkin aikaa, että ne on päässyt pelaamaan, koska ne ei ole päässyt kirjautumaan Steamin sisään. Eli jos sä katsot, että se kirjautuu suoraan sisään, sun ei tarvii huolehtia siitä. Lisäksi ne trekit kestää aika monta päivää, sinne kannattaa oikeasti ottaa silleen semihyvä nukkumisjärjestely, mahdollisimman hyvä nukkumisjärjestely, niin niin hyvä kuin sä voit, se oikeasti, mitä paremmin sä voit tehdä se, niin sitä parempi. Niin kuin, mä oon tosi monena vuonna nukkunut semmosella näin ohuella patjalla siellä. joo, se on tehtävissä, mutta se ei tunnu kauhean kivalta. Ei tunnu hyvältä ollenkaan. Tänä vuonna, koska mä asun tosi lähellä landrekkeja, mä vaan ajan kotiin nukkumaan. Ja te ette voi pistää paremmaksi. Ja sitten, jos sulla on hyvät nukkumisjärjestelyt, hyvät peitot, tyynyt, niin kun sä tuut niille sun konepaikoille, siellä ei ole tämmösiä eeppisiä gaming chairia, että saa erikseen maksanut jostain vippaikasta, jossa niitä kai tuli, niin... Siellä on semmoset niinku keittiöjakkaratiertuolit, niin jos siihen, tieks, sun perseen alle pistää tyynyn ja selkänojan päälle pistää peiton, niin se on jo melkein mukava. Siinä voi istua. Sitten semmonen pro-tip, että otat aina päänsärkypillereitä mukaan, koska tosi monelle ihmiselle tulee päänsärkylaneilla. Ja tää on aika helppo nimittäin estää ö, yksinkertaisesti sillä, että sä et syö Hesburgerissa joka päivä ja sä juot jotain muutakin kuin energiajuomia. Mä tiedän kuinka vaikeata se on tehdä. Varsinkin mulle, koska jostain syystä Jonnet aina kantaa mun konepaikalle ilmaisia energiajuomia, ja mitenpä voin olla juomatta ilmasta es -sää. Mutta, niin, kannattaa juoda vettä, ja välillä ehkä oikeatakin ruokaa, jos on mahdollista. Se on aika hyvä, sitten ei satu päähän. Ja sitten semmonen juttu, että siinä naapurin äh, City Marketissa energiajuomat on joko K15 tai K16, fuck Pirkkalan City Market, mut joo, Pirkkalan City Market, energiajuomat K15, K16, että jos haluatte ES, tuokaa mulle kahden euron kolikko, niin mä tuon teille ES, koska energiajuomia hakeminen ei ole laitonta. Siinä oli Jusun hyvät tipsit, ja mä tuun Landrekeille kanssa gameaan, Tulkaa pyytää yhteiskuvaa, paitsi että mä en varmaan tuo tänä vuonna mun konetta, koska mä en oo ikinä pelannut siellä.